Ol Kainuun Korpeen kirkon kylä noussut hiljalleen, kun piippalakit naapurista saapui tykkeineen. Näin Suomussalmen palavan ja Turjan Honkalinnan, kun vihollinen hyökkäsi yli järven jäisen pinnan. Siellä hiihti sissit suomalaiset koopeet kourissaan, ja vainolaiset kummasteli moista ammuntaa. Nyt ylivoimaa torjuttiin ja yöllä koukattiin, kai Pakkanenkin auttoi kun me talvitaisteltiin. Tikkakosken uudet aseet oli silloin kova sana, niitä Suomesta vain oli saatavana. Sus ja Rokan Antti mielissämme elää saa, he eivät haihdu muistoistamme milloinkaan. Tikkakosken mannekiinit oli rautaa katajaa, Kainuun